käytännössä tämän tilan maanviljelyskoneet olivat kaikki hevosvetoisia siitä syystä, että traktoreita ei vielä Suomessa ollut ja edistykselliset koneet olivat hevosvetoisia ja osa oli itse tehtyjä, osa taas erilaiset reet, multareet, lantareet, kaikki tehtiin itse, heinäreki, tukkireet ja sitten kun viljaa korjattiin, niin niittokoneet ja haravakoneet ja tällaiset olivat hevosvetoisia ja vilja saatiin puimalaan kuivumaan ja kuiva vilja sitten aluksi varstoilla puitiin. Myöhemmin tuli sitten oikein kunnon puimakoneet, joita näkyy tuossa tämän puimalan perällä. Nämä puimakoneet, niin kun ne piti saada pyörimään, niin siihen sitten hankittiin maamoottori, joka näkyy tuolla. Tuo on Vaasasta olympiamerkkinen maamoottori, joka hihnavedolla siirtää voiman puimakoneisiin ja pyörittää puimakoneita. Mutta nyt katkesi se